No jos mietitään tulevaisuuteen, niin Äänekosken ikärakenne ja tämä kunnan tota jakautuminen, miten tämä nyt on tällä hetkellä niin kuin maantieteellisesti niin laaja, niin voisin olettaa ja on ehkä tilastoissakin nähtävissä, että tietyt alueet alkaa niin kuin nuorista kyllä kuihtumaan, että jossain vaiheessaan siinä tulee jotain muutosta sitten. Että tältä se tosiaan näyttää tilastojenkin valossa. Melkein jokaisessa Keski-Suomen kunnassa nuorten määrä laskee vuosittain, poikkeuksena Jyväskylä ja Muurame. Nuorisotyölle ja etenkin nuorille pitkät välimatkat tuovat omat haasteensa. Meidän nuoret joutuu kulkemaan ensinnäkin koulukuljetuksissa pitkiä matkoja. Kongin kankalta juuri kuljetetaan tänne Suolahden yhtenäiskouluun. He istuu tunnin eestakas, 2 tuntia päivässä linja-autossa. Ei ole julkista liikennettä yhtään siinä riittävässä määrin, että nuoret pystyisi kulkemaan sillä. Esimerkiksi Äänekoskelta meillä ei tällä hetkellä, niin meillä ei pääse kuin muistaakseni varti yli 7 lähtee viimeinen Suolahteen. Välillä on kyllä ihan haettu tänne. Että ei jää nuoren tuleminen siitä kiinni, että ei ole kyytiä. Niin kyllä on ihan konkreettisesti käyty hakemassa vaikka kotoakin asti joskus. Joo, ja sitten kun esimerkiksi tämän Pelaten duuniin hankkeen, kun siihen oli, niihin ensimmäisiin ryhmiin oli äärimmäisen hankala löytää meidän jostain kumman syystä niin kuin nuoria. Niin sitten meillä oli Leppäveeltä, joka on tästä semmoinen reilun 10 kilometrin päässä, 15 kilometriä suurin piirtein, ja Lievestuoreelta, siellä 30 kilometrin päähän, niin me sieltä oli kyyvitys sitten näille nuorille, että ne pääsi tulemaan tänne. Moni nuori sanoo, kun me käydään torstai-aamuisin monesti yhtenäiskoulussa tapaamassa nuoria ruokavälkillä, niin jutellaan siellä monen nuoren kanssa ja pyydetään, tuu käymään tiloilla. Niin moni nuori sanoo, että ei mulla ole kyytiä, että en mä pääse, kun mä asun siellä kauempana. Ja kyllä se on silloin totta, että silloin saattaa olla, että digitaalinen nuorisotyö korostuu juuri tässä, että meillä on joku väylä, mihin se nuori pääsee, jos tulee semmoisia hetkiä, että on kova kaipuu siihen ryhmään ja tutustua toisiin. Ja pitkät välimatkat heijastuvat myös ystävyyssuhteisiin. Myös sitten sekin, että osa asuu sitten sen verran syrjässä, että siellä ei ehkä ole ihan naapurustossakaan niitä luokkakavereita, koulukavereita sillä lailla heti lähelläkään. Että sitten se koulupäivä on oikeastaan se ainut aika, jolloin tapaat muita ja sitten olet sen illat ja viikonloput itsekseen. Pinta-alaltaan suurissa kunnissa on haaste myös se, kun yritetään yhtenäistää toimintaa. Meillä on siis tehdään jonkin verran töitä myös sillä tavalla, että on alueellisia eroja. Ja me ehkä aika usein on, että yritetään painaa siihen muottiin, että kaikkialla pitäisi olla sama tarjonta ja samalla kaavalla, mutta me on ehkä vähän kapinoitu sitä vastaan sen takia, että kun ei voi, jos on aivan erilaiset kylät, niin minun mielestä ei voi niin kuin, tavallaan olettaa, että kaikki toimii joka paikassa samalla tavalla.